Terve! On sunnuntai ja on Alajärvellä kotona ja motovanteet ja renkaat pitäisi vaihtaa Starkista pois, niin pääsee siihen parhaaseen juttuun tällä laitteella, mihin se on tarkoitettukin, eli mehtäpoluille ja pätkille ja sinne missä mieli lepää. Hämeenlinna Ahveniston moottorirata tarjosi huippuhienot puitteet Pro 2 finaaliin. Mä en oikein tiennyt edes mitä odottaa, kun niin vähän tulee käytyä Pro 2 luokan kisoja kahtoa ja muutenkin sitä touhua. Ja nyt asennoijuin oikein siihen, että on perjantaina koko päivän siellä ja lauantai ja aika paljon oli somesta tuttuja, mutta muuten vieraita kasvoja ja aika paljon siellä sit kumminkin pääsi apuakin tarjoamaan monelle ja niin poispäin, mutta se ei ole se juttu, vaan se suuri juttu, mikä jäi mietityttämään ja tämän videon kuvaaminen siirtyi sunnuntaille sen takia, että mä olin eilen hyvissä ajoin kotona, mutta piti niinku päässä miettiä aika paljon sitä. Nimittäin mä tykkäsin tosi kovasti mitä mä näin siellä Pro 2 ja mä näin paljon semmoista mitä Prossa ei näe. Se taso on huikea eritoten ja se kilpailun tasoa meinaan. Niiden renkaiden takia, että kun ne on niin tasalaatuisia ne pidoltaan ne laitteet. Myös se oli mukava nähdä, että sä et oikeasti tarvi kuin hyväluonteisen, hyvin toimivan noin 500 hevosvoiman moottori. Ei haittaa tietenkään jos 600, mutta kaikki sen yli on aivan turhaa. Ja korkeintaan vaan vaikeuttaa sitä omaa tekemistä. Se tuli siinä huomattua. Autojen vauhti, pito, savun määrä. Ja myös se, että kun se rengas ei ole liian pitävä, niin se... Siis mun mielestä toi on riftingiä parhaimmillaan ja niin järjestäjien kuin puitteiden taholta mä näin niin huippuluokkaa olevan kilpailutapahtuman, että kyllä Suomessa riftingin tulevaisuus on turvattu. Oli se niin hienoa katsottavaa ja hieno juttu. Vähän harmitti, että yleisöä olisi voinut olla enemmän. Eikö ihmiset tai yleisö oikeasti tiedä mitä Pro 2 kisoissa tarjolla? Mun mielestä se on jopa hienompaa kuin Vajaankaavion Pro-kisat. Autoja on yltäkyllin paikalla ja oikeasti taistellaan siitä, ketkä kaaviossa on. Joo, oli mahtavaa. Sen suuremmitta jaaritteluitta pääset nyt näkemään hienoja in-car-videoita, auton ulkopuolelta kuvattuja videoita. Joo, sanattomaksi vetää. Oli hämmentävä hieno tapahtuma ja kisa ja toi Pro 2 luokan taso ja ennen kaikkea se kaikki mitä tällä hetkellä Pro 2 puolen kilpailujärjestämiseen minä näin tuolla Ahvenistolla. Sitä mä en tiedä oliko se poikkeus kun kaikki oli niinku elokuvista tapahtuvaa, mutta tällä tasolla drifting pitää olla, kilpailujärjestäminen pitää olla. Oli hieno juttu. Toivottavasti tätä nähdään paljon lisää ensi vuonna. Kiitos ja siirry kahtoon videoita.
nappa vielä uudelleen. Ennen grippiä jollain. Katsikko osais... Jäät vielä kun osais ajaa. Niin. Miten menee? Oli hyvin kyllä lupassa. No, paremmin pikkuhiljaa. On nyt on välityksen kanssa. Joo. 3 riittänyt. Kyllä se tulee. Joo. Aamulla ottaa moottoria kiertämään. Se on jännä, kun tämä rengas... Tiedätkö sä mikä unohtui ihan alusta? Sä et esitellyt itseästä. Kuka? Mikä mies? Ikä? Ikää. 24-vuotias Mikael Kare. No niin. 2-tasolla driftin kuljettaja. Joo. Kauanko ajanut? No, viime vuonna yritetty ajaa. Ei Joo. siitä oikein mitään tullut. Tää on kyllä ensimmäinen kunnon kausi, voi sanoa. Joo. No miten on mennyt? Sarjasijoitus? Sarjasijoitus on 4. No, 2. ja 3. on, me ollaan melkein niinku ihan hipoa Joo. samoissa. Joo. Mut niinku, mä oon ainakin pitänyt vähän niinku tärkeämpänä tällä tasolla sillä, että mä katson miten mä ajan muihin nähden. Kyllä. Et niinku se sarjasijoitus täällä ei oo, Joo. ei oo niinku se ihan pääpointti. Että, Joo. et niinku tää on kumminkin 4 osaa kilpailua, sä voit päästä tiiäksä heittämällä top 8kin, niin en mä näe sen Joo. järkeä. Niin Joo. kumminkin haluaa ajaa sitten. Jos vaikka budjettia, jos vaikka ensi vuonna Protakin pystyy. Täällä on paljon hienompi meininki täällä Pro 2. Niin on, se on ihan tosi. Täällä on porukkaa. Ja Ei minikään Proho. Niin. Täällä on hyvä kasvaa ja kehittyä ja saada kokemusta ja niin poispäin. Niin kun mä meinasin, että on tähän niin paljon kehittämistä kumminkin vielä ajaa osana. Joo. Vaikka olisi ihan hyväkin ajaa vielä yksi. Joo. Väliviikonloppuina voi käydä Kemiä. Kyllä. Mitkä on ootokset viikonlopulla? Niin. Ei se ole niin varmaa, että mä ajaminen mitä mulla yleensä aina on. Että voi käydä kyllä melkein mitään vaan. No onhan tässä vielä reeniä. No, varmaan 2 vetoa saa. Joo. Laskettiin rengaspaine ja löysennettiin alustaa, kun sekin voi vähän helppaa siihen, että pyöri tyhjää vaan se rengas. Joo. No ei se ainakaan äsken jaksanut rajoittimeen mennä tuolla, mutta toki siellä oli boostia vähän vähemmän. Nyt laitettiin boostia lisää, että tonne ihan niinku siis sinne yläkierroksille, että nyt pitäisi jaksaa mennä aika paljon paremmin siellä. Niin joo. Kato aika lailla tuohon alamäkeenhän se niinku loppuu. Joo. Kyllä se muuten menee ihan hienosti. Siellä on reserviä niinku jopa 400-500 kierrosta pyöriä ylemmäs. Joo. Et katsotaan nyt miten se rupeaa käyttäytyy ja muutetaan sitä pikkusen vielä jos tarvii. Joo. Ei Kyllähän se menee, mutta niinku mä joudun tosi loivasti niinku loivon tuota kulmaa tuohon alamäkkeen ja sit se on nippanappa tuohon 5 ja siihen ei sit taas saa rajua kulmaa. Joo, se oli mun mielestä ongelma, mikä sun pitää ratkaista jotenkin. Sun pakko saada siihen 5 kulmaa. Joo, kun se on niin ujo kulma mulla siinä. Koska siellä se lajittelu pistemäärä kyllä kärsii siinä niin paljon, että sille sun pitää jotain tehdä. Kun se on just se, että kun se, vähän jos se vauhti loppuu sen 4 jälkeen, niin se on tosi vaikea venyttää siltä 4 niin. Joo. Että te ajanut viime kaudella hyvän vielä isolla. Pitääköhän sitä vähän vielä muuttaa? Vai kokeillaanko näin? Ja muutetaan vielä ennen lajittelua sitten. Niin, se voi olla. No niin, ajan näin ja katsotaan sitten. Ja... Oot iso poika, kyllä sä saat se osumaan. Ai se siitä. Okei.
nopeasti! Mulla on nyt kaikki paskana täällä. Ei tytki sano mitään, eikä mitään. Oi. Onko kaikki ok? Otatko sä pikku burniksen tossa? Joo, ja sitten semmonen nopea veto vaan, niin annetaan lupa sitten mennä kun... Eli mä vedän entryyn ja tuun sit rauhallisesti tuolta, niin Joo. onko se hyvä? Se on varmaan ihan jees. Joo. Mutta oota vielä, niin mä näytän sitten kun pääset eteneen. Niin... Terve! Terve, mitä pojat? Ei Ihan hyvä. Jaetaan kilpaa. Niin on. Joo. Mä naasin tuossa, että mikä paukkuu niin raakasti tuohon suoran päähän, mutta pojat sanoo, että se oli joku keltavihiri ja varkku, mikä Joo. jytkähteli. Kyllä sitä on kuullut koko kesän, että se vähän apu. Mä tästä. Mikä fiilis? Hyvä fiilis, pian aletaan kovasti Joo. kilpaa. Pistetään pistemestari kotiin hetken päästä. Jaa. Ei kai siinä. Ei, hyvin se mennyt. Saadaan se pesämällä keskeinen revanssi nyt taas. Joo. Kyllä. Saitteko te auton konko? Joo, siellä oli raidetanko ja alatukivaren pultit oli kaikki mutkalla ja ne Weisswapin holokit, mitkä tulee siihen unipoolin molemmin puoliin. Ja en tiedä miten onnistui, niin kytkin linjakin poikki. Siis jarrun esteet tuli prässäyksen vierestä poikki. Oikein prässätty niinku. Mihinkä sitä niinku osuu? Airaksinen kun se oli vai mikä? Joo, airaksi. No hyvä, että nyt saivat kuntoon. Saiko se käydä kokeilemassa vielä? Joo, se justiin kävi kokeilemaan sen verran, että näköy kaikki. Kuulut kun Jiitsata laulaa äsken. Mä kuulin jotakin hienoa. No joo, katsotaan, seurataan. Katsotaan. Toisaalta tulee hieno kisa. Joo. Eiköhän.
Päivää. Pääsit syömään mun videolla. Kiitos. Onko oikein mikrolättyjä? Ja kylmänä. Eikö oo moottori sen vertaa lämmin, että vois panna tuohon päälle lämpönen? Oli, mutta ei enää. Joo. Eikö tänään on lämmennyt aika lailla enemmän kuin eilen? Joo. Ei Reene taisi hyvin ajaa, niin. Käännetäänpäs toisinpäin, saadaan kuskiin kuvaa. Menkääpäs nyt veljekset niinku kivekset siihen eteen, niin kysellään kuulumiset. Miten menee? Ohjaus vähän juvitteli tuossa treeneissä. Joo. Sisäpäässä pieni välys ja Joo. tehosti vähän lämpiä. Ja Kaikki muuten jees. Muuten jees. Osuu kohdalle. Jotenkin. Joo. Toivotaan, että tulis, Ainakin välillä. niin, tulis semmonen kisa, missä sais kumminkin ajamalla ajaa eikä ois mitään teknisiä ongelmia. Sehän ois mukavaa. En tiedä mikä tuossa oli. Eilen toimi ohjaus kyllä ihan täydellisesti. Nyt alkoi vähän niinku huomasin, että iso kulmaa jää niinku jumiin, se joutuu kaksinkäsin sieltä. lokeista huomasin melkein melkein voltin alempana käy jännitteet, että ottaa virtaa, nyt otti enemmän. Sehän voi ottaa myös, onko teillä noin stopparit kuinka hyvin tuolla, että se ei pääse tavallaan menee niinku typerään kulmaan toi. Se on niin kuin, onko se nyt sieltä kaiken pienimmästä kääntökulmasta niin 2 pykälää isommalle. Joo. Se on 4 pykälää, se oli. Kyllä. Mites, onko V8 se miesten juttu vai? Riippuu ketä kysyy. Kamo tykännyt. Ei kai se Kun ei ole. paremmasta tievoimillaan joku sanoo. Niin, kaikki on hyvää, kun ei paremmasta tiedä. Vähän vaihtelee laakereita välillä. Ei näihin tarvi. Leikkinen semmoista. Kävin viime viikonloppuna sinne vaihdoin. Vaihoitko? Päittäiset oli kulunut. Mikähän siinä on siinä päittäisjutussa, kun toi nyt on vaihtanut toi Falkki niitä niinku ihan jatkuvasti. Niin silloin oli kato 12 pyörää ja 40 tuli välystä. Joo. Meillä oli toki siis, se on viime kesänä ajettu moottori ja nyt niin kun oli 10 tullut lisää. Kyllähän tuota pitäisi välttää, kun noin nykykytkimet on niin vankalla jousella, niin pitäisi välttää sitä kytkimellä seisominen kaikki pois turhaa. Että... Mä nyt uudottanutkin sen pois, mutta viime vuonnakin voi olla, että vähän sillä starttailtu kytkin pohjassa muuta. Joo. Se on sellaista. Ei muuta kuin tsemppiä kisoihin ja Kiitos, kiitos. katsotaan miten päivä etenee ja menee. Kyllä. Toivotaan.
Hello, I'm here with Niklas Johnson, and he's from Sweden, and I will ask him like how he think about this race and day and whole season, because this is final competition and he's on bronze final. Okay. Nej, men jag var lite sjuk idag, så det var det lite jobbig dag, men vi är inte i finalen med bronsfinalen. Och här har jag varit en gång förr och blivit 4 på Kymmering, så nu hoppas vi på att vi vinner. Men rent allmänt att tävla i Finland nu, det har varit jättemycket folk, jättehäftiga banor, jätteroligt. Det är så mycket större drifting i Finland än i Sverige. Sen är halva släkten också finsk, och jag bor i Umeå. Båten går ju därifrån till Vasa, så jag är väldigt nära också. Även i Olofsson och köra runt, inte speciellt långt, så att ja, det har varit jättekul, och vi får se vad vi gör nästa år, men man är hyfsat sugen på att komma tillbaka hit. Yeah. Ja, men nu verkar det som att han kom här med bilen och vi ska ju köra mot varandra, så nu kanske jag måste ta på mig hjälmen och så. And vi ser on nästa år. Ja, det blir bra. Good luck.
Nikolai, miltä se tuntuu olla varikolla, kun oma poika ajaa? Hullulta. Jännittää enemmän kuin silloin, kun itse ajoin. Joo, sullahan oli tosi pitkä kilpailutausta itselläkin. Joo, ajoin liki 20 vuotta on ajanut. Joo. Meillä on ensimmäinen vuosi nyt ja onko reenivuotta alla ollenkaan? Ei. Nyt suoraan tänne ja ei veti ole ajanut aikaisemmin mitään eikä ei ole treenannut simulaattorilla, että se rakenti auton ja nyt suoraan tänne ja tälle kaudelle ja nyt on opeteltu ja vieras laji ja vieras auto ja kaikki on vähän uutta. Joo. Onko kumminkin kaikki on mennyt ihan hyvin ja... On. Siihen nähden, että auto on tehty just ja auto laitaan ensimmäistä kautta, niin siihen nähden hyvin. Pitkin kautta on ollut ongelmia ja synnytysvaikeuksia auton kanssa, että kaikki on saatu toimimaan, mutta yllättävän hyvin. Ei mitään, tsemppiä teidän porukalle finaaleihin ja katsotaan päivän päätteeksi, miten on käynyt. No niin, kiitti. Eemeli Niemikorpi. Hyvää päivää. Ollaan Pro 2 finaaleissa Aavenistolla. Mitkä fiilikset? No tosi odottavat ja jännittyneet fiilikset. Petterillä on hyvät asetelmat sarjassa ja on mennyt sarja kyllä paljon paremmin mitä uskallettiin keväällä odottaa. Hieno ja jännittynyt fiilis on tällä hetkellä. Mikäs sun osuus on tässä Petterin taustalla tässä tiimissä? No Petteri on ollut mulla mekaanikkona 4 vuotta. Ja se puhunut jo monta vuotta, että haluaisi ajaa ja viime syksynä osti auto ja vähän taustahenkilönä. Molemmat aika pitkälle ruuvataan omia autoja ja on vähän omat mekaanikot, mutta kisoissa sitten ollaan mekaanikkoina ja taustahenkilönä lähinnä. Ei mitään, tsemppiä ja menestystä päivää ja kiitoksia. Toivotaan parasta. Toivotaan. Illalla juhlitaan. Hyvä, kiitos.